tässä näin lyödään duunitamineet naulaa ja lähdetään pikkuhiljaa Hollantia kohti, että lähtee lento tosta kohta ja duunitamineet vaihdettu ja nyt vielä kysytään isolta johtajalta lupaa, että saanko lähteä saanko luvan poistua. Joo, hyvää matkaa vaan, juu. Tää on luksusta, kun saan oikein kyydi lentokentälle, ei tarvi junaa. Joo. Kentällä. Kysy sitä. Pelipaikalla. Niin soittaa mulle vaan. Voi tätä ihan uutta. Kot lähtee liukuhihnalle. Ette ikinä arvaa, kenet mä bongasin, tai itse asiassa mä en bongannu, vaan mut bongattiin. Heiteläinen bongattiin, saateli. Siellä on. Kato, morjes! Siinähän äijä itte. On niin hyvä sovellus tehdä näitä videoita, niin on ihan huipulla. Kyllä. Dameissa. Topi Akseli edellä. Vähän aamulenkkiä. Kaikkea sitä tuleekin syötyä perkille. Mekaanikon peruseväs. Suklaa. Seuraa johtajaa. Eli minua. Tää on ihan maasta. Ei tää Team Finland ja Suomen Moottoriliiton logo tossa rinnasta niin sovi oikein tähän kuvaan. Ja sit lähetään. Vetää. Ai että. Koht pääsee tönäseen. Tää on se tähti saanut. Jees, että alku oli vähän hakemista, mutta se nyt oli odotettavissakin. Näkyy uunista tulleena valmiina tämä. Ai että, kuulkaa. Ja vain ja ainoastaan suora palaute kelpaa. Parlite, Petre. Tulee putz clean. Äijä yrittää saada väkisin unta ennen huomisiin kisoihin. Älä nyt saatanu väkisin makaa, minun rikos. Lähetään kisapaikalle. Rahkeet riittänyt, että on kyllä pettynyt oon. Sitten ei niinku jäänyt mitään lapaa tästä kisasta. Että tää oli ihan yhtä tyhjän kanssa. Mitä tän päivän tarjouksia? Tänään tulee sellaista rannikon alakartteet heikompaa hirvittää. Tää on kovaa kama. Se on siinä. Mä en tiedä mitään niin ihanaa kuin aamujuoksu. Yöjuoksu. Nyt on laitteet autossa ja ei muuta kuin radalle. Ja nyt on ihan positiivinen fiilis ja toi välityshomma, niin
niin tota noin, niin 51 takaratas tuntuu niinku paremmalta, että se vetää niinku bussekin kumminkin on kierroskone tota enemmän, niin se jaksaa vetää tuolla pehmeässä hiekassa isommalla takarattaalla. Et tota, siihen on tota, nyt tyytyväinen. Huomenna vedetään rantakisa Vlissingenissä. Tuli vähän muutoksia, kun Lieropin kisa peruttiin, kun on satanut aika hyvin vettä tässä viime päivä. Onneksi kisoi riittää vielä. Hei, Teemun Vihalainen, how is your day today? Haista bit. I see you put some oil on the seat cover. Is this the secret for the Rene sitting style? Perfecto. Yes, we try to make him not sit so much. No. No sitting. No sit so much. Not sit so much. Jonge. Guten Morgen alles, Jonges. We go Oak Strandcross Vlissingen. And siinä voi mehaniikkeri tähystää iskaria toimivuutta tosta noin. Matkalla pikkuhiljaa tuolta Strand Cross Vlissingenistä, eikö se ollut? Se olisi takaisin kotona molissa. Jumalaut, mä yleensä pyrin hyvään, mut mä en taju, kun priimaa vaan koko ajan tuppaa tulemaan. Se olisi huomenna sit taas uusi päivä. Supercross, here we come! Kato nyt kameran. Komea suomalainen mies. No toinen. Kirkko! Kyllä se siitä lähtee pikkuhiljaa. Tampere valmiina! Tässä venataan justiin yöpymispaikalla Arjanin luona. Ei me olla tässä kuin 4 tuntia venattukin. Here is our big boss, Arjan Brauer. I take a video. This goes straight to Finland. Yes, we go race in Finland. Yes, yes. Finest. Yes, for sure. BRT testing corset for the body. Mitä sä naurat siellä saatana? Älä mene vittu kuljailla sinne nurkan taakse. Kyllä se on kato, kun paikkaporukassa mennään nukkumaan, niin jollekin se korsetti laitetaan. Oi, oi. Ja tällä kertaa nakki napsahti Teemulle. Yes. Tomorrow we continue supercross training.
Mustalaisten muuttokuorma. Mustalaisten rimuuttaa taivaaseen. Motolife. Näin hiljaa hiivitään näin kardemumman yössä. On Rossi kanssa pettillä vaikossa. Me nukutaan täällä niinku offisen puolella. Ja tonki on nätisti mennyt punkkaan. Meikäläinenkin voi sit pikkuhiljaa alkaa ruveta miettimään. Ruveta miettimään huomista päivää. Hyvää huomenta. Shko. Herätty virkeän aamu. Miten on virkeä? Nyt on lyöty punkat nippuun ja lähdetään baanalle. Meillä matka jatkuu. Perinteinen lähtö. Very nice and my style is very good for the Supercross. So this is quite easy to do for me. Taita Mercy of God. Mercy of God. Supercross rider from Mercy of God. Thank God. Thank God. That's what everybody says. Yeah. Putten City. Ollaan vähän niinku etsimässä ruokapaikkaa, mut hint sult näyttää. Pojat osti ilmapatia. Vittu, tää on ku jossain keuhkotautista klinikalla. Mutta halvalla sai patio. Ei ole paha hinta sun. Meidän old schoolin patialla läpi kustu. Hey, that's me. When I was a young boy. Old boots from soldiers. More dangerous these days. And then I can test his bike, but it was shit bike. Shit. What is that? What if I look like an old man? Hmm? Yes. Mike Renner. It's 1-5. Till. Then I start my Yamaha period. With the first start, I go too much back. Power. Yeah. I was winning. I was 50cc, then I stand 125. Switzerland. Yeah. Actually, I was many times in the porno books, but I don't know where. I make photos. Yeah. With the first corner, I go, bam, gone. Full gas. Yeah. Factory racing life. Superireeneihin ei ole monta vaihtoehtoa, niin taas mennään vähän Rossihalliin katsomaan, mikä on homman nimi. Tänään pääs reenaamaan vähän halliradalla, mikä on ihan hyvä.
siinä mielessä, että ne olis kuivat. Jaki on. Käni ihan vittu, ei mihinkään. Hirveet lipat vittu. Ne neljä tilanne. Vielä reenellä yksi setti reenejä ja sitten matka kohti takas molikämppää. Viiden tunnin ajomatka ja joskus 2-3 aikaa yöllä ollaan perillä. Ja pääsee sentään omaan sänkyyn nukkuu lämpimään. Ei tarvi autos nukkuu yötä. Feta mini tomato spaghetti. Mamma mia. Teemu Viholainen made by his hand for me SX setup suspension for the rear. So tomorrow, not tomorrow, but I think on Saturday I will go to test that very special suspension what Teemu made for me. And on the background you can see Husaberg 600cc, and that's better for supercross because the axle space is much longer than for the standard normal modern motocross bike. So I think this is easiest to do the whoops from America because this is a longer axle system and also more cc in the engine. Today we have a service day. Because of course on the Supercross we have to have a very special setup for the suspension, and this is top secret information for us because there is the top secret mechanic looking the Dakar bike. Now the mechanics just check the seams, is it all right space in the suspension, and now he put the socks on. Aha. Nyt very happy that I can continue my career with the Husaberg 600cc 4-stroke machine. Just a couple minutes ago I shake a hand with the Ludo and I made a deal with Husaberg Factory Racing Team. I'm quite happy because Factory Team is always Factory Team, and I really go for it and looking for the next season with Husaberg. Teemu Viholainen continue with me next year for the mechanic job, so I am very happy for it, and this is quite nice to me because Torttu can do it also, and so I can get two flyers with one attack, you know, so this is tässä on kaikki mitä mä pystyn tuomaan tiimille 5 vuodessa. Ei oo paljon, mutta täällä se ei oo aina niin helppo olla Interrace-podiumilla. Tähän meni 5 vuotta, että sai YKK-NE-V6-E-89, 10 pystiä. En tiedä, onks tässä kaikki varmaan aika lailla. Thank you. Goodbye. Goodbye. Big thanks to my trust man. Ei kun mikä on luottomies. Mutta missä on Ducaton avaimet? Vieläkään ei ole huomaa, että niitä on nyt vittu etitty. No, semmoisena, että tässä tennossa ne ei ole. Ei tää pojat tähän lopu. Bye bye. Last time before going Finland. Arjan Brauer, the big boss. No big boss, small boss. No. The boss not.
But I'm happy Rene, you was racing for us this year and very good advertising, make a lot of good races. The pitch race was very, very good. Last year also in Scheveningen, this year fifth place in Vlissingen. And also motocross was very good. Grand Prix in Lommel, I forget nothing. It was a very good year for us and I'm proud to be happy that you was in our team. It's like a new bike again. Husqvarna 450 19 model. For sale. For sale. Hey, no. Hey man. Say something about your mechanic career in it's the... over. I'm on it. All right. Shining. Sun is shining. Enää meillä ei ole jäljelläkään sit kun vajaa 500 kilsaa Via Dolorosa. Dutch Quality in Arjan Trauer Motor Traadin. Sitten minne? Ja die vader van die Roman, die zegt ook met zijn geste jongen, dat moet je niet doen. Germany, Achtung, Achtung, scheisse, es flyer. Ja, Paul. René. Päin ei saa sanoa. Suut hiljeni heti, kun tuli kamera käteen, poika. Me ollaan tutustu kuvaa erilaisia videoita. Naked, ei ku mikä ei ole. Chinese. Hulls. Chinese hookers. The glory hole. Niin. Tampereesti esittelybiisi. Mitä se on siitä? Smells like sushi. Skål. Sivistyneesti viiniä, perkele. Welcome to Helsinki. Thanks for watching. Kiitos ja anteeksi. Älkää pahoittako mieltä, että tää on tätä.